Ihan jees, ei se mikään niinku... Ei vittu, mut ammutti selältä. Selfa, selfa. Räkki. Oi oi oi. Leittaan. Meidän pitää edetä. Ympyrää kohtaan. Täällä päälläkin oli äijii. Niin on. Niin on joo. Ampu jo. Missä? Täs. Hyvä. Tässä tulee toinen. Tule toinen. Nyt suojaa siihen suuntaan, suojaa siihen suuntaan. Downasi toisen. Hyvä. UAV is being a fuel. Impact. No hit. Missä ne on nytte? Sain kuolla. Downi. Oi oi, toinen puoli ylhäältä. Toinen puoli ylhäältä. Mä oon safe, ne ei näe tänne. Ah, tuolla kannutaan. Joo. No mä kuolin. Joo. Mä pelasin vähän huonosti tuon tilanteen noin yleisesti. Siinä. Hyvä. Nyt mä pääsen takas. Sinne. Tässä on kamat. No. Joo. Nyt! Kytir! Onks sus nipu? Oh. Paska semmos. Eli kolmen pleitin räkin siihen ja. Advise you move to the safe zone now. Täällä oli kaksi. Ja niin on. Tässä ei oo recon drone. Ei ookaan. No. Hyvä. John Quack. Täys cracki tonne. Okei. Tos. Cracki. Tuolla menee kans. Siinä on toinenkin. Täys crackki. Mä menen kohti vähän. Jos mun talous mahdollisesti aie. Tää on ihan claimortit täyteen. Älä mene sisään. Mulla on vaan siis restocki, niin kyllähän tamuta. Tappo. Oi oi, sielt mistä mä ammuin. Siel ruumiin luona. Jup, tuol talossa on kaveri. Kaksi, kaksi, yks. Joo, ylhäältä, ylhäältä. Tappo, hyvä. Oi, oi.
Se on tuolla. Takana ei ole. Takana ei ole, kaasus. Jes. Tappo. Kaksi, meni. No tuolla. Meni tonne jo. Jop, mene tuolla keskellä. Kauni, kauni, kauni. Mä etä varmaan. Nice, hyvää. Hitto, se hävis mun näköpiiristä. Open score vaan.